Niklas Bäckström tässä, terve. Mä oon entinen ammattijääkiekkoilija, reilu 20 vuotta pelannut ammatikseen jääkiekkoa maalivahtina eri maissa, Suomessa, Ruotsissa, Yhdysvalloissa ja Kanadassa. Ja puolisen vuotta sitten jäänyt eläkkeelle pelihommista ja siirrytty seuraavaan vaiheeseen elämään. Meillä on asennettu aurinkosähkö tämän vuoden heinäkuussa tänne mökille ja ollaan oltu erittäin tyytyväisiä ja meille se on perheenä ollut sellainen arvokysymys ja tiedetään, että on paljon vielä asioita, mitä voidaan parantaa ja kantaa oma kortemme kekoon, auttaa maailmantilannetta, mutta tämä oli sellainen helppo ensiaskel meille. Siinä on varmaan monta asiaa, tietenkin näitä arvoja, kun lukee ja omia arvoja, perhearvoja ja perheenäkin pyritään tuossa kantaa korkeamme kekoon ja miettiä luontoa. Ja tietenkin kaksi nuorta lasta ja kun he vähän kyselee tuossa, että millainen heidän maailma on sitten tulevaisuudessa, niin se vähän herättää tietenkin, että mitä itse voi tehdä. Ja tämä tuntuu sellaiselta luonnolliselta ensimmäiseltä askelmalta ja tuntuu aika helpolta siirtyä tähän aurinkosähköön. Ja tietenkin itse tiedostaa, että meillä on vielä paljon tehtävää perheenä parantaa meidän tapoja, mutta tämä oli vähän sellainen startti meille ja tästä aloitettiin. Aurinkosähkötuottoa seurataan meillä iPadista tai puhelimesta pystytään seuraamaan. Itse asiassa se on ollut ihan hauska sellainen tapa melkein päivittäin seuraa, että mitä tuottoa on. Sitten näkee vähänkin, että millainen kelimökillä on, mutta siinä on oppinut paljon, että näkee mitä tuottaa ja mitä käytetään. Ja siinä oppii paljon uutta ja se on erittäin hyvä apulaite ja mielenkiintoinen. Se on hankintalistalla. Ihan niin pitkälle ei ole vielä päästy, että se olisi autotallissa, mutta se on seuraava askel tässä ja matkalla. Että kyllä tuossa, niin kuin sanoin, että paljon meillä on vielä tehtävää ja tästä lähdettiin ja tästä on hyvä niin kuin aloittaa, mutta se on matkalla. Ainakin tässä omalla kokemuksella voi sanoa, että kyllä mä suosittelen, että tämä on helppo ratkaisu olla ja uusiutuva energia, se on aina hyvä. Mutta niinku tämä helppo tuntuu niinku meille tosi hyvältä, että ei tarvitse turhaan murehtia ja miettiä. Ja kaikki hoidettiin viimeiseen päälle, asennettiin, ei tarvitse niitäkään ajatella. Ja sitten opastettiin, miten toimii. Niin kuin mä sanoin, se on helppo ja kyllä mä voin kaikille suositella.